It was a weaponized virus. One by one, we began to fall. People started tearing each other apart until society as we knew it collapsed. Tom Clancyn skenaarioihin ja Yhdysvalloissa käydyn todellisen biosotaharjoituksen tuloksiin pohjautua The Division-peli on ollut yksi kevään suurimmista ja odotetuimmista peleistä. Ja kyllähän se on näyttänyt ja tuntunut hyvältä. Siitä tuli kerralla myös Ubisoftin kaikkien aikojen nopeimmin hittiytynyt uusi pelisarja. Mutta mitä hypen takaa löytyy? Odotuksia vastaavako peli kenties? Otetaan selvä. Division sijoittuu lähitulevaisuuden New Yorkiin, joka joutui kierron terrori-iskun kohteeksi. Terrorkun vapauttivat kaupunkin kulkutaudin, joka niittasi hetkessä valtaosan asukkaista. Nyt kaupunki on eristetty, ja sen sisälle loukkoon jääneet ovat joko vaipuneet apatiaan, tai pistäneet oikein kunnolla ranttariksi. Pöpöympäristössä ei armeija tai poliisikaan osaa toimia, joten apuun on kutsuttu koulutetuista sivileistä koostettu erikoisjoukko. Divisionin päähenkilö on kuitenkin lopulta itse kaupunki. Tarinan hahmot jäävät vähän pliisuiksi, sillä heitä ei käytetä tarpeeksi noin 30 tarinatehtävän aikana. Niinpä pelaaja on enemmän kaveria kaupungin katujen ja nähtävyyksien kanssa, jotka ovatkin sitten komeita. New York on rakennettu upean uskottavasti, ja se tuntuu oikealta, asutulta kaupungilta. Ehkä tosin vähän autiolta sellaiselta. Kadut ovat täynnä roskaa ja ruumiita, ja siellä täällä vaeltelee elon jääneitä pienissä porukoissa. Heidän touhujaan katsomalla voi nähdä pieniä tarinan pätkiä, jotka antavat pieniä vilkaisuja arkisen elämän maanpäällisessä helvetissä. Ja siellä helvetissä vaeltelee pelaajakin. Ubi-tyylin avoin maailma on täpötäynnä tekemistä. Kerättäviä esineitä on ties miten paljon, samoin kuin suoritettavia sivutehtäviä. Niistä jaellaan aseita, varusteita, rahaa ja muita resursseja, sekä tietenkin kokemuspisteitä. Division onkin vahvasti Destinin ja Borderlandsin henkinen räiskintäpeli, jossa on sekä hahmon, aseiden että varusteiden kehitystä. Ne paranevat tasaista kyytiä, tosin niin tekevät vihollisetkin. Vastaan tulevien tehtävien vaikeustasosuosituksiin on muuten syytä suhtautua kunnioituksella. Muuten tulee pahasti pataan. Pelissä ei muuten sitten ole edes varsinaisia hahmoluokkia, vaan käytössä on 3 kykypuuta, josta hahmolle voi valita alkuun 2, myöhemmin 3 aktiivista kykyä. Kykypuissa ja kyissä itsessä on riittävästi vaihtelua, ja erilaisten pelityylien testaaminen ja hahmon kustomointi tuo mukavasti vaihtelua. Siinä samalla Division on kuitenkin myös monella tapaa tavanomainen räiskintä. Siinä kykitään suojissa, nappaillaan lääkepakkauksia, sniputellaan ja rynkytellään sivustaan koukkailevia vihollisia. Toiminta on täysin tyydyttävää ja viihdyttävää, mutta välillä myös itseään toistavaa, tai vähän tavanomaiselta peruspuolta maistuvaa. Niin muuten. Ja kuulittekos, Divisionissa on myös monipeli. Se on aika jännä. New Yorkin kaduilla voi hiimailla sekä itsekseen, yksin pelin hengessä, että kuuppina 4 kaverin porukassa. Porukka vain kasataan ensin erityisissä turvapaikoissa, ellei sitten ole kasannut kaverijengiä, jonka käynnissä olevaan peliin voi liittyä koska vain. Oman kuuppiporukan lisäksi kaupungin kaduilla ei muuta pelaajia sitten näykään, missään muualla kuin sen ytimessä olevalla PvP, player vastaan player alueella. Tämä Dark Zone onkin sitten melkoinen haaskalintujen paratiisi, sillä siellä puukotetaan selkään surutta. Yritetään samalla haalia pelin parasta luuttia toisten pelaajien kustannuksella. Se on muuten oikein shakaalien saalistusmaa. Noin kokonaisuutena katsoen, Division on vähän epätasainen teos. Se toimii, se on upea, se on kiinnostava ja tarina on hyvä. Tekemistä on valtavasti ja New York on ilo tutkia, mutta samalla siinä on sekä pikkuongelmia että isompia pulmia, kuten Endgame-sisällön kertakaikkinen onttous ja Dark Zonein muuttuminen grindiparatiisiksi. Vaikeustasokin jo johtaa välillä ärsyttävästi. Mutta, vaikka miten valittaisi, ei Division hyvän räiskinnän ystäviä kylmäksi jätä. Ja lisäsisältöjäkin on luottu reilusti tämän vuoden ajaksi. Niinpä Divisionin tulevaisuus onkin sellainen pieni kysymysmerkki. Pelin pitkän tähtäimen toimivuus ja kiinnostavuus riippuu ennen kaikkea siitä, miten hyvin Ubisoft peliä tukee, laajentaa, pätsäilee, tarjoilee ilmaisia lisäreitä. Jos niitä riittää, jos niitä tulee, jos ne on hyviä, niin tuskin Division pystyykään kuolemaan.